Kyllä sä voit mennä midiin, ei se mua haikkaa. Tää tiimi. Kuka menee toppiin? Kuka menee toppiin? En mä tiedä. Vaikka kaikki. Päräpäpä. Mitä? Aina nää kannas. Mitä? Mun läppäri. On sun läppäri huono? On, nosta uus. Ei oo varaa. Jos on muija haluis kone. Vasta sille. Joo. Sit sä saat pesää. Et sä saa. En niin, mut sä saa. Tää on niin trollitiimi. Ei oo. Jokainen on hyvin. Tää on... Ei koskaan. Ja siinä on raiskan niitä championia, että mä hoitan niitä jotain ainutlaatuista. Mä ootan, että ne on hyvin. Mä ootan, että noita leesin on parempi. Se ois kiinni. No joo. Ja mä ootan, että se on paskat erin. Meillä on paska mikä? Zedillä. No niin onkin. Mä en tiedä sit yhtään. Kokeile. Tekä tän mano. Eikö? Ei. Okei, mitäs tää tekee? Okei, tommosen. Tästä tulee jännä peli taas. Ei tule. Mä vaan hämään noit pelaajia siellä, että mä teen tupla. Onko se pomme? No niin. Nyt löytetään spämmättävä. Ota sii, läppä sen toi. Pum pum pum. Kiinnostaa, et mitä tapahtuu. Mä tiedän mitä tää... Pitää mun tälläkin oppii pelaa. Eikä pidä. Mitä? Mitä? Kato. Meillä on afke. Ei se haittaa. Nyt osu. Oi oi. Oi joo, me hittaa noihin. Hittaa joo. Heitä nyt juttu. Mennä. Mä heitä joo. Oi joo. Oi joo. Mistä tykittää mua? Mä saattaa ADC. Kuitenkin. Mitäs tää tekee? Aa. Ai mä pääsen tonne noin. Okay. Ne tykittää mua ihan hullun lailla, ei tokki mua. No, ruvetaan mekin kohta tykittää niin. Tykittää koko aika. Mä saan health. No, ei saakaan.
Miten on noin vähän HP? Mä oon pommittanut. Oi oi! Oi oi, äijä. Tapanen kohta seuraava. Tässä painaa uudestaan, se teleporttaa, okei. Okay. Tähän on aika hyvä championsi. Mikäs tää on? Tome pyörähdys. Okay. Mä ruvetin tätäkin käyttää varmaan minis. Rupa. Oisin. Mä näytän sulle miten mä tapan ne. Sun tapa yksinäs. Nyt mä lähden. Ei kato. Mä katon tätä. Kato. Mä ostan lippu katsomaan. Meidän se on vähän. Mä tulen lähemmäs. Mun pitää tappaa noin. Joku ottaa vartin tänne. Nyt mä tapan. Häh? Nähdään. Joku ottaa vartin. Nyt mä tapan. Ok, mä menen pois. Vitsi tää on vaikee näköä hallita. Ei me haluta pushaa. Mä nyt on niisin kokeen. Hei, blokkaa toi vittu. Ei vittu, mä oon päästä. Mä en päästä. Tää ei pussaa täkki. Mä tappas. Missä se on? Häh? No se meni jo. Meni jo. Ja kuolee se. Totta kai. Tää on ihan... Tähän pitää tottua vielä. Toimiks Sedi ADC? Ei. Onks se vaan ainoastaan midis? Häh? Joo, suunnilleen. No, mä tiedän, musta tää tuntuu, että tää vois toimii niinku ADC. Joo, ei toimi. Miks se? Mä saat virheellisen kuvan, kun vastustajat on huonoinen. Sori. Harmi. Ymmärrät, että antatte mulle väärän kuvan. Tapetaan toi. Miks mä teen tolleen? Mun pitää painaa... Unohdan aina tälleen. Oi. Nyt ei hakee mua jama. No ei mua kiinnosta. Eiks oo kiinni? Nyt ei hakee sua. Ei, tapetaan toi. Tähän menee niinku kuulet. Opetta. Nyt kompa. Uuu. Oi vittu. Ääää! Et tätä saa mua. Oi oi oi. Mä tapaita. Oi oi. Vitsi elämää, jos toi kuutot champion. Hyvä se ranketti. Häh? Kuutot champion, niin hyvä se ranketti. Hyvä. Nyt me ollaan ulti, nois. Tiedätkö sä mitä tekee? Joo. Kohta sen näkee. Tää on outo sämpiä, siis mä unohdan aina, että miten nää näppäimet menee. Aika hyvä tää on varmaan.
Ai jo. Tää varmaan bännätään aina tyyli. Jep, eikö tiedä vielä tässä pelissä mitään? Häh? Eikö tiedä vieläkään tässä pelissä mitään? Kyllä mä tiedän, mut... Ei ne nykyään enää bännää Jedi, mutta bännää jotain muita. Ai ja sä et tiedä tässä pelissä yhtään mitään. Ai jaa. Okei, okay, joo, Jedi bännätään aina. Ja vaikka tää on meen. No. Näytä mulle. Oi. Nyt vaan tykitän. Tuu lähemmäs. Nyt mä ruvean oppii. Joo, sieltä tulee. Sieltä tulee toinen Jedi. Vittua. Oho. Huonompi Jedi näköjään. Ei, kuolen mun. Sulla oli ultia kai. Raven. Kato. Tämä. Darius. Aa, Darius. Ei vittu. Mä kuolin. Mä en edes muistanut, että mä olin tuossa paikassa. Nyt kaikki taas alhaalla. Tuka jää saamo. Tulos sama. Tuolla on 5 tappoa topissa. Mitäs sanot siihen, Jamo? Kelle? Topis. Se on aika paha. Ui saatan. Päästään. Oi vittu. Varoittaa tuolle esiin. Kuka niiden vastustaja? No niin. En
voit muuten parottaa. Tapetaan joku. Mietinkin tänne. Tapetaan tuon Lucia. Ai, kato. Lulu. Ai, ei. Sori, mä en ole tottu puskettaa. Voi sä oot tapettu. Mä en vaan uskaan lähteä, kun tää on niin uusi. Vitsi, mä haluun tuon Lucian. Tapa äkki näin. Vittu. Vittu käy. Mitäs tykkäsit? Tuu tänne näin, tuu tänne, älä mene sinne. Mitäs tykkäsit? No vittu, ei, toi saadaan ruma. Ha? Oikeesti häpeä. Mitä? Mitä? Tuo on vitun ruma. Miten ne? Sori, mut se on helvettiin ruma. Mitä? Tahto tappa. Häh? Nyt mä ymmärrän. Et sä tykänny? Tuo tulee. Miten sä et voi tykkää noin hienosta? Mä enkä kuoli. No kyllä mä tiesin, että mä en kuole, niin... Mitä pel... Tiesin mä laskin se. Mulla on hyvä matikka. Joku toinen ois voinut tappaa, se on ihan helppo. No... Toi oli hyvä. Ei aika ruma. Se oli hyvä. Sovitaan, että se oli taitettu. Tai taitettu olisi ihan vitun rumaa nykyään. No, mä tiedän, mun mielestä se oli ihan kohtuullisen hyvä. Tykittää mä. Kaikki ohi. Tällä on mukaan farmaa, mä en tiedä miksi. Tykkää. Tekee... Se on helppo farmaa. On. Se passiivi tekee. Tekee niin paljon. Joo. Mee. Ei. Hyvä. Näytä. Oi. Rämpyti. No, saan mä siitä ainakin tämän. Ostaa tavara. Okei, Jedi on hyvä. Niin jo. Mä tykkään. Mut tää maksaa niin piru paljon. Mä voisin ostaa Jedin. Ja myydä kataa, niin mä en voi myydä kataa pois. Mut... No okei, Jedi kata. Ja sitten käyttäisin vielä
Sit Annie ja sitten vielä toi Asiriminis. Eiks ne ois aika hyvät? No kaikkea valmiin osaa pelaa ja minä tykkää pelaa. No siinä ois aika hyvä. Tuotteeks mä jäi torni vai? Joo mä jäin tuossa. Oi oi, se kuolee. Mä lopetan sen. Aika ruma. Aika viito ruma. Mitä? Mitä? Eiks mä saanu? Eiks mä saanu? Outoa. Mä en saanu jama. Mut no miten? Joo, miten? No, jääpä feilas. No en mä tiedä, mä en oo tottu vaan pelaa täällä vielä, niin. Keskennäköä tapahtuu. Itse se äskenen pelikin oli aika jännä. Mut me hävittiin se, niin. Niin hävittiin, kun sä vaan puhut sieltä tytältä. Joo. Ja meillä oli akke, kaks. Seri. Seri, et titanen. Mä tykkään niistä afki jutut. Vaat tapahtuu. Oi oi oi. Miks toi? Oi oi oi. Ei tätä. Sen näkö tapahtuu. Mitä tappaa he? Let's go, man. Mä haluun se. Avaa tuhoon. Vois mennä kesket läpi. Vois vaan lopettaa tämänkin game siihen nopeasti. Tää on mielenkiintoinen peli, mä tykkään tää. Varmaan sen takia, kun me käytetään Zeniin nyt. Nyt
Tuo on vähän parempi Jedi näköjään. Parempi kuin minä. Lucia he. Ota se. Ota. Otatte kaikki. Anna mennä. Lucia vs Lucia. Mitä käy? Kyllä se kuolee. Oho. Aika hyvä. Ei, kato. Otetaanko toi? Oho. Mitseli, kato. Oi oi, mä tapoin. Ui vittu. Traveli tappaa. Te ette ota mitään. Ei pysty. Nyt. Se nyt hittaa se, no. Ihan se. Nice. En oo paljon fiilis. Lucia's more. Oho. Mä en tiedä mihin. Häh? Mulla on 5 tonnia rahaa. Mitä? Et sä ostaa?
Mistä me semmoiset summat on saanut? Mistä on luus... Mihin se Lucien katos? Maroni. Mitä tuo? Jäisitkö nyt vähän, kun Jedi vaan tulee päältä? Nää! Mä kuolin. Lee Singin on. Aika. Nois. Mitä viisi? Lucia hakee. Kamu nyt sitä pentaa. Super Lucia. Luovutti. Raakaa toimintaa. Aika helppo. Mietin nyt syömään vaan. Joo, me joo. Tuota väkkiä. Tämä on kyllä varmaan ihan heti.